Niin. Nyt on torstai 20. päivä lokakuuta ja menisin eilen lähteä tällä kultivaattorilla taas vähän kultivoimaan peltoa, mutta eihän siitä sitten mitään tullut. Aamupäivällä tuli tuonne sähkömies laittamaan stokerisysteemiä valmiuteen, että saa tuolla aggregaatilla käyttää. Ja mä sitten tuossa käyn tuolla yhdessä paikassa. Ja mä putosin lattian läpi. Lattiahan tuli reikä ja mä putosin siitä läpi ja mun tämä vasen jalka polvi taittuu sivulle päin, kun mä jäin sen varhaan roikkumahan. Ja eihän mun päivästä sitten oikein lopuksi tullut mitään, kun mulla oli polvi kipiä. Ja tänä aamuna sitten käväsin lääkärissä sen kanssa sairaslomaa. Nyt tuli muutama päivä. Ja on tehty vain paremmin noita tupahommia ja oltu sen sähkömiehen apupoikana. Olen ajatellut, että mä vedän tällä kultivaattorilla niin suurimman osan mitä on jäljellä. Joku vajaa 5 hehtaaria meinaan kyntää ja sitten 2,5 hehtaaria meinaan kyntää sitten keväällä. Että sitä, tosiaan tämä mun ja käveleminen on tällaista ontumista, että ei aivan viittinyt sitten lähteä kytkintä polkemaan täksi päiväksi. Että huominen päivä menee vielä tuolla kuvapuolen hommis ja lauantaina pitäisi päästä yhtä juttua kuvaamaan, mutta jos tällä jalalla nyt pääsee. Ehkä sitten sunnuntaina voisi sitten mennä kultivoimaan jostakin tai sitten ensi viikolla, mutta pian tämä lokakuu jo menemään niin pitkälti. Kamerakin heiluu, kun pitää ontumalla kävellä. Tuo sitten puutarhasta lehdet kerätty, mitä kerätään ja no nyt vähän tippuu, mutta ruohonleikkuukone on pesty pois. Ja kynninpä sitten tämänkin pellon tästä, että niin. Lehdet meni sinne. Mennään vähän katsomaan, mitä se sähkömies teki siellä pannuhuoneessa. Joo, ensinnäkin tässä. Tämä aggregaatin paikka tulee nyt olemaan sitten tässä, josta se saadaan sitten vetää tuonne pihan puolelle, kun jos sitä tarvitaan. Ja sitten tästähän löytyy tämä maaroutusruuvi, niin siihen tehdään vielä tähän sulaketaulun alle sellainen maaroutuskisko, että siitä saa vetää johdon siihen. Täällä on sitten vähän siivuamatta, että täällä on vähän sekaista täällä pannuhuoneessa, mutta ensinnäkin tänne pistettiin kunnon lamppu tuonne kattoon. Täällä on ollut ennemmin putkimies vaihtamassa. Tuossa oli ennen toi voimavirta. Voimavirralla tuo tuvan kiertopumppu. Niin se vaihdettiin valovirtapumppuksi. Tänne uusittiin tuo kattila, kiertovesipumpun termostaatti, mikä meni viime syksynä sieltä keväällä sieltä hajalle. Sitten täällä tuli putkimiehellekin vähän hommia. Täällä nuo lämminvesiputket rupes vuotamahan. Ne on nyt vaihdettu. Ja sitten tässä on tämä stokerin ohjauskeskus. Siihen pistettiin sille tämä voimavirtapistorasia. Sitten nämä kiertopumput laitettiin kans näillä jorolla. Tässä on nämä kiertovesipumpun saapis täällä jo. Töpselit vai siihen, niin ne rupeaa pyörimään. Ja sitten kun, jos aggregaattia tarvitaan, niin sitten yhdistetään tuo stokeri tuolla voimavirtapistorasialla, tai siis roikalla, ja sitten noi
kiertovesipumot valoista roikalla. Siinä olikin se sähkömiehen puhkaus puhetta, että niin, jos tänne olisi laitettu tuonne pääsähkökeskukseen sellainen traktoriaggregaatti, niin täällä olisi pitänyt tehdä täällä kartanolla aika paljon kaikenlaista muutoksia, koska ne on niin vanhoja kytkentöjä, eli näissä on vain niin kuin neljällä johdolla. Eli nollajohto ja maajohto menee jo samassa ja ne ei tuolla aggregaatilla saisi olla. Mutta tämä oli nyt helpompi juttu, kun ei tarvinnut muuttaa muuta kuin nämä kiertopumput ja sitten tämä stokeri saatiin sitten toimimaan. Eli nyt jos sähkökatko tulee, niin teoriassa tämä asia voisi olla kunnossa. Mutta toivotaan nyt, ettei tuota aggregaattia tarvita. Täällä on nyt tosiaan vähän kammottava siivo täällä pannuhuoneessa, mutta ehkäpä se tästä, kun lämmityskausi oikein alkaa. Niin. Sitten täällä on tämä varastohuone. Niin tänne uusittiin uusi pistoras ja laitettiin tänne. Täällä oli ennen tuollainen vanha musta pistoras ja nyt on sekin kunnossa. Me rupeaa tämä lokakuukin uhkaavasti lähenemään loppua ja niin olisikin hyvä saada nuo peltotyöt ennen lumentuloa tehty. Mutta ei mulla nyt muuta sitten tällä kertaa. Tässä oli tällainen pieni pläjäys. On tosiaan polovi niin kipeä, ettei tarvitse päästä kävelemäänkään. Ja olin tosiaan siinä aamulla heti 9 lääkärissä ja se totesi, että mitään murtumia siellä ei ole, mutta magneettikuvahan en odoteta, että sen kanssa mentäis. Siellä on vissiin jänteet vähän ottanut nokkiinsa. Mutta katsotaan, parantuuko tämä olo tästä. Se on moi!